No niin, 10. 5, 4, 3, 2, 1. Ja Hana. Oikein +7. Anna mennä vaan. Tää luraa. Ei oo. Ei täristä. Oikein lyhyt 7. Kierrä vanne varmaan. Varmaan joo. Vasen eri 100. Oikein lyhyt 7. Oikein +7. Ja oikein lyhyt 2. Nyppy ja vasen lyhyt 2. Oikein lyhyt 2. Vasen lyhyt 2. Oikein +71. Vittu mikä ura. Nyppy ja oikein +risteys 51. Sieltä. Oho, oikein yli 3. Vasen eri jatkuu, vasen lyhyt 3. Ja oikein +7. Vasen lyhyt yli 3. Ja oikein lyhyt 120. Oikein plus ja vasen plus yli pitkä. Ja oikein eri älä 121. Ja vasen eri yli tarkka. Ja oikein eri. Ja vasen plus yli. Ja oikein -3 se vasen plussan jälkeen. Eli oikein miinus. Vasen plus ja oikein nopea risteys 120. Vara. Oikein -100. Ja vasen miinus, älä ja oikein plus pitkä 120. Eli vasen miinus ja älä. Ja oikein plus pitkä 120. Oikein eri 3. Ja vasen eri pitkä 3. Ja oikein plus yli menen 400. Oikein plus yli menen 400. Perkele, ajos tuonne verkkotu. Mikä verkko? Tuosta ovesta. No ja nyt täys 350. Tässä on se postilaatikon tuolta se risteys. Joks on 200? Eli jarru, vasen nopea risteys 7. 173. Vasen nopea risteys. Ja maaliin 100. Hyvin tulee.